Oikein hyvää päivää jälleen kerran kaikille. Tervetuloa seuraan Minecraftia jälleen kerran. Tänään me pelataan Glyffin kanssa. Moi vaan teille kaikille. Hei moi. Hei moi moi. Tänään pelataan Dragon Escape, eli tää on tämmönen parkour juttu, missä meidän pitää ottaa dragonia lähteä karkuun, ja se tulee, mutta meidän pitää odottaa, että ei, alkaa. Ei, mene. Nohoi, parkour on helppo, se on hauska, se on mukavaa, se on helppo. Oikein helppoa. Okei. Ei kato koskaan huuella. Oi, kato täällä ihan helposti, ei mitään ongelmaa. Oh, tässä tuplahyppy, no ei sillä mitään hyötyä. No, meni. Älä jumita se ukko. Täällä kirveellä voi kai jotenkin. Mä katson, kun porukka tuplahyppy. Joo, right clickissä näköjään tuplahyppy. Joo, mä muistan, että mä kerran pelasin tätä, niin jotenkin sillä. Pysty. No. Oi, niin helposti koppii käyttää, niin hyvin pääsee eteenpäin. Dragon on niin perässä. Go through the pyramid. Ei, I am dead. Mä oon kuullut, mä kuulin laavaa. Minne? Kato, missä nää oot? Kato taas. Sä oot vissi aika. Mennä? Ei! Sä oot aika siellä ykös siellä lähellä. Sä oot ykönen! No en varmaan ykkönen, kun se tulee ihan mun takan, näet sä. Mä, katotaan, missä se on? Ah, se on siellä, katotaan. Siis pitää ihmettä. Siis sä oot pitänyt mennä siitä ali, tai sä oot niinku... Sä oot pyramidin sisältä, mut mä en ihan päässy. Jaa, siis tuo missä oli laavaa vai? Joo. Joo, mä itse yritin hyppää tänne. Ei, sitä yritin hyppää tänne, mä tipuin laavaa ja kuoli. Aijaa. Oh, okay. Niin, sä olit mun edessä jos. Joo, siis eikö mä kattelin, kun täällä näkyy tää Mineplexi scoreboard, niin mä ajattelin, että se meinaa, että jos mitään korkeampi, niin sen parempi sijoitus. Miten mä olin mukaan 14? Eihän mä nyt viimeinen voinut olla. Kyllä, sä muuten taisit olla, sä olit siellä pyramidillä. No, kiitti peli tästä. No hei, kato, mä luulin, että sä olet ensimmäinen. Mä luulin, että sä olet ykönen siellä, niin ehkä kaikki joku muukin saattaa luulla. Mut hei, kato, täällä on 2 menos maali jo. Kyllä. Musti voi. Onko tää suomalainen musti? En usko. Todennäköisesti. Ei tiiä. Mut mennään seuraavaan. Next parkour game. Yes. No niin. It's time to go next round. Se on vähän hias tuo lohikärme, kun se näyttää hoipertavaa siinä ilmassa. Älä tipuneen heti ekasta. Huh, en mä tippunut ekasta. Mä säikäin. Mä olin hyvin. Tää on muuta. Mä oon joskus ennenkin vetänyt tätä mappia. Ehkä se tippuu. Ehkä se kuolu jo nyt. Se on sit kuolema. Miten? Mä tiiä, että hyppäsin. Sit mä vien ilmasta painan sitä kirvestä, niin mä lensin varmasti kaikkien tasojen ohi sinne laavaan. Taito lai. Mene. No niin, kuolema iski. Mä en käyn kyllä kovin kauan näköjään, että nyt tässä selvit. Täällä kato nää. Nää parhaan niinku vetää täällä jossain jo. Nää vetää täällä aivan ihan, katsotaan, ihan ihme paikassa. Siis musti vetää täällä. Katsotaan, jos semmos Pekka on tuossa. No, niin, ihan varmasti joku koodi äijä. Musti vetää silleen, silmät kiinni vetää vaan menemään. Siis joo. Kato, se äijä on pelannut pikkusen varmaan tätä. No on vissi joo. Siis vetää ihan kepiästi menemään, ei niinku mitään ongelmaa. Juu, tuolla, jaha. Ah, voittiko se? Eikö se kuole? Se ei tippu tohon veteen. Tää. Ai. No veteen sä osu, niin. Siis se osuu vissiin just tohon reunaan, ilmeisesti. En mä tiedä, nyt... What I cheated? Mitä? No hei, meillä on voittaja, eikö se ole tää MC Kasabi? Kasabi mies, kato missä menee. Jatka menee... Just kun mä spekkaan sitä, niin se tippuu lahavaan. No niin. Ei, kyllä. Komea suoritus. Kyllä. Niin täällä on tämmösiä erilaisia kittejä näköjään. Täällä on tämmösiä Warperi ja Disruptor, mitähän toi Disruptor kitti edes tekee? Ei, kyllä... se on TNT, en mä tiedä. Mä vaikka siellä voi trollata muita pelaajia, kaikki suuttuu. Joo. Todennäköisesti. TNT kaikkien niskaa vaan. Jos mikä niinku nytte, vaikka no, yrittäis. Nyt, siis on pakko nyt mennä heti ykösellä maaliin, koska voidaan. Tää on aika, tää on heti paha. Tää on heti paha tai ensimmäinen, mutta ei se haittaa, helposti tässä mennään eteenpäin, niinku melkein... No okei, mä en uskalla juosta ja hypätä tätä, no okei. Nää eteenpäin niinku mummo hangessa vai missä? Niinku mummo hangessa nimenomaan. Sitä ei näe mitään, kun porukka niinku läpi näkyy. Joo, toi on sain väärsyttävää, kun noin tossa naama ees. Ei näe yhtään. Ei näe yhtään mitään, sitten yksikin väärä askel ja sä tiput ja kuolet. Noniin, keki. Tai hei, vielä ollaan liikkeellä. Täällä menemässä kohti voittoa. Ja kuoltiin. Ui. Ei! Mä olen tossa ylös. Game is too hard, katsotaan, näin mä sut. Oho, jätkähän pitkällä täällä jo. Jätkä vetelee tällä. No! Tiput no, veteen! Vielä mahis! No niin, ai. Mä voin ehkä käyttää mun kirvestä. Mä just olin käyttänyt mun kirveä, kun mä yritin tossa ennen vettä, tai kun mä feilasin ennen vettä, tai tuota vesikohtaa, niin mun piti lentää vähän ylöspäin. Niin, pääsin niin, niin osut sä johonkin seinään vai? Joo, tai jäi hyppyyn niin vähän vajaaksi. Niin ai, kirves ei tietenkään auta, koska cooldown ja siihen niin, kuolee.
Jep. Mut siinä kun mä olin siinä vedessä, jos ei olisi ollut cooldown, niin se olisi saattanut auttaa. Kenties. Taas musti veteli täällä siis maaliin asti jo. Siis, tää musti on kyllä joku koodari oikeesti. Pelannut paljon näitä Dragon Escapeja. Ihan varmasti on meinaa. Oho, hei, no niin. Onko tää sama mappi kuin äsken? Tää on laavamappi jälleen kerran. Okei, taas tuo hoipertelee tuolla ohikäyrättöllä menemään. No niin. Nyt jos menisit tietse ekana täällä jonossa. Niin. Mä näin jotkut käyttää tuota kirvestä tolle, niin pääsee nopeammin. Totta kai, pääsee nopeampaan, se osaa ajoittaa, mutta jos se menee väärin, niin shit. Siellä loppuukin tuuri. Oi. Elämme laavaan, no niin, mä just hyppäsen laavaan, loistavaa. Hei, se etenee täällä. Taas homma, että... Loppuu, laava. Oi, mä en oo vielä kuollut. Oh, niin se laavi kyllä. Mä en oo vielä kuollut. Ai, mutta te tiet. Mene! Tohon. Mä en osaa tätä selvästikään. No, mun cooldown loppu jo. Missä näet, katsotaan, Pekka taas? Mä oon jo yllättäen pitkällä. Jätkä on, sä oot viidenneks paras tällä hetkellä, oho. No nyt tulee paras tulos, paitsi nyt. Tää vähän... Musti siellä ekana vetelee, mut kyllä jätkä... Nyt kävi ikävästi. Kato, vielä. Vielä mennään. Oho, siellä menee, noni. Oi, loopo, lopeta. Ei, jätkä oli, katsotaan kuinka lähellä se oli tosi lähellä muuten maalia. Mä oon jossain seinien sisällä tää nyt näköjään, ok. Sä voit spekata muita pelaajia sillä yhä. Paljon, mä olin viides. Olet viides, oho, no. Isä, ei huonompi, ja nyt tää pallo vetää maaliin. Pallot voitti tällä kertaa, ei voittanut mustia. Ei voittanut musti, musta oli kolmas, hei. Harvinaista. Kyllä. Nyt kummatkin, vedetään kaksosvoitto. Kyllä, yhtä aikaa maaliin, didin. Mustikin siellä huutelee, kun ei päässyt voittamaan. Mustin meni tunteisiin. Nimenomaan. Täällä on sitä Revardia saa. Aha, näin sit klikkaa. No niin. Douglas the Dragon, hieno nimi, lohikäärmeellä. Viimeinen round ja sit tää on vielä tällainen, mitä me ollaan vedetty vielä. Niin, ei ole vielä pelattukaan, no niin. No ei se haittaa, voitto tulee silti, voitto tulee easy win. Kaksosvoitto helposti. Miks mä oon kerran tätä vetänyt, mä en muista kenenkaan mä vedin tätä, mut... Mä muistan jotenkin, että mihin tässä pitää mennä. Seuraava näitä muita sankareita. Mitä? Mä en oo vieläkään kuollut, mä oon yllättynyt siitä. Tässä oli tämmönen huijauskohta näköjään, kun meni tolla. Pystyi kirveillä. Ei, kirves! Ei, kirves! Help! Ei! Mä olin seitsemäntenä. Meillä oli periaatteessa kaksoisvoitu, tai jos mä väärin katsoin, me kuultiin samaan kohtaan. Mut siis toi oli pisimmällä, mitä mä oon tästä mappisikin päässyt. Mä en oo ite pelannut sitä mappia koskaan, niin sama juttu. Katsotaan, minkä näköinen tässä on ollut sitten loppua. No, muuttui ihan hulluksi, laavaa tulee, ihan tällaisia ei, kuoppia. Musta oli neljäs vasta nyt. Oho, ei musti pärjännyt tällä kertaa. Ei pääse muuten crafterkään maaliin, palaa kuoliaaksi. Katsotaas. Oho, se on siinä. No ei. Ei ihan päässyt. Missä tää kasapi menee? Mites kasapi vetää vielä? Kasapi sille ihan rennosti, ei niinku mitään kiirettä. Jatka vaan vetää siellä, ottaa aikansa ja menee kohti maalia. Kohta tulee voitto. Helppo voitto. Sieltä. Oi. No mut voitti kun... Voitti se silti. Jep. Ei huonompi. Jep. Mut eiköhän tää ollut tässä tää meidän Dragon Escape. Kyllä. Eiköhän tää ollut tässä. Toivottavasti dikkailitte meidän Dragon juoksusta, melkein voitettiin. Melkein kyllä, se on pikkuhiljaa, se loppua kohti alkoi menemään paremmin ja paremmin nämä mapit. Jep, olimme nyt kumminkin neljäs parhaimmillaan ja sä nyt olit parhaimmillaan viideskö sä olit jossain vai? Viidestä seitsemäs muistaakseni. Joo, se on ihan hyvin. Se on ihan jees. 16 pelaaja, se on ihan hyvin. Jep. Mut hei, me palataan ensi videoiden parissa, se on nyt. Moi. Moro.